thinking ahead, and making your move. Poker ain't just about the cards. It's about knowing when to raise your game. Join a... Yo. Poker Games. Games. Mahtaa lagata tämä tällä hetkellä aika kovasti. Sillä Fortnitein latautusta sattuu siellä koneella. Saattaa hieman lagata. Otankin tuosta kahvia sitten tässä odotellessa tota lakaamisen loppumista. Tsekataan tuolla striimi tuolta kännykästä. Näkyykö siellä mitään? Kuuluuko siellä mitään? Onko se mistään kotoisin vai ei ole mistään kotoisin sitten? Kyllä se hypinä kuuluu. Kylläpäs muuten leikkari hurisee, mitään ihmettä. Huriseekö leikkari tolle? Kyllä nyt jonkun verran pitää myytiliä. Ihan ihmeellistä. Afroko. Joo. Vihreä afro just. Sitä silmäpuoli. Tröppy tuli sieltä. Minulla on 50 000 kolikkoa. Sitä näitä mölyjä sitten vähän. Musiikkia ei tarvita hirveästi. Täällä tää vihje, se on klubi, minne ei päässä vielä päiväkisa. Mä näen sen tonnin pöytään. Nyt on näistä kahvia. Nettikamerat olisi hyvä tuossa pelissä, mutta en tiedä onko hyvä.
meidän saamat korttini. Aiko. Mitä vahingossa? Miten sun kortit on? Kurko ja kultumme jaas. Maksetaan pikkupanoksella. Menee vähän kestää, että tainoin tämä systeemi. Mulla on ainakin kymppi. Niin kun sä oot tonni tossa. Ja pikkurahoitella. Saanko mä kuutosen muuten? Hetkinen. Sain kuutosen pienimmän. Tsinkataan. Nyt vois kyllä korottaakin ehkä. Reis. Tuon perran. Onks mä tuolla lahdessa? Joo, siellä. Ei oo parista. Kutonen. Täyskäsi. Oi saada. Alin. Se on ihan selvä homma. Jotain sitten oli jo ässää sillä kellä. Alin. Level up. Oi pihvi. Ja voi olla, että se oli jollain muullakin kutonen. Tai jopa seiska. Mut siinä on kyllä 2 kutosta pöydässä. Eiks mulla on kaikki pelissä jo vanhukset? Onks näin mukaan nettipelaajia? Joo, nyt mä olen sitten. Oikein hyvin pelannut tätä ainakaan. Mitä siellä? Siihen, jos siellä olisikin ässä, niin aina se menisi kyllä sitten tähän. Oh! Backdoor. Jysähti. Siellä on 5 vaan. Ässä. 3 ässä. Pidin sitten täyskänä sinne. Oho! Mites mulla on rahaa nyt sitten? Ja menis mun mukaan rahat? Mitä helvettiä? Mä nyt ihan sekasin. Mä pelaan näillä. Miten mulla voi olla mennä rahat tollaisessa pelissä? Oliko se mukaan sitten... Aini silloin oli 3 S ja 2 6. Niin no tietenkin se voittaa sitten. Voi pissi. Miksi mun piti olla niin rohkea sit tossa? Ja vähän pelkäsin, että se on, tulee se ässä. Ja nyt skisin on ässä pöydässä. Voi pihvi. Hetki, pystyykö sitä laittaa näitä settingsejä? Suvaraakaa siellä. Värisokeiden kortit. Ihan 9 vaan. Nyt se varmaan on se 10 tai S sitten siellä. No niin. Käsi. Tuo sen kaivu nyt.
säässä. Kaikki kutsutaan Kaala. Tuliks tähän pilaajia lisää? Vissiin tuli. Onks melkein sokkona pelaa, niin sääs paremman tuloksen. Tarvisi jännittää. Aamulla ei ole ollut rahaa täällä edes, mutta no, kaikki kutsutaan kaikille. Nyt on se kuuluisa kutonenkin siinä, ehkä se saattaa tulla sieltä. Sitten ihan pohjalta yrittämään uudestaan nousua. Miten sieltä tulee? Hei, Mirkule. Nyt siellä voisi kyllä neloseen saada niin suora. Värikii voisi tulla, mutta se on vähän liian pitkä matka. Nelosta haetaan. Ässä tuli. Oi. Voisiko se riittää voittoon? Tuus nelonen, niin sinne vissi on ihan suoraa kuitenkaan, joo, ja se putuu kakkonenkin sitten. Kyllä varmaan sitten äsältä kutosta haetaan. No pitäisi se äs kyllä varmistaa se voiton mahdollisesti. Väriä siihen ei voi vissi tulla, ellei sitten jollain on kaksi herttaa kädessä tulisi viimeisen hertta. Ässä tuli. Miten se ässä tulee noin herkästä? Ei se pelissä. Otetaan suke. Pilaamisasetto. Nyt kahvit tänne puolelle. Ruvetaan jauhamaan. Minkä näköinen? Tää on kyllä varsinainen pelli. Pelli peloton. Mä laitan A-ille sukkuna. Pitäisikö kattoa? Minkä kato? Ei mun mitään hälyttävää. Kaikki maksaa. Miten paskan käden vetäsin? No meinaa, että mulla on jotain ässiä. Mä vedän jonkun seiskan sinne paikkaan. Ei perkule. Nyt ihan sä. Niin tulee matto. Pikku parilla vaikka. Ainakin voi tulla. Ei tullut. Ai. Ja seiska tää. Siitä se lähti. Siitä se lähti. Uhohoho. Nyt tuli kova vito. Kaksi peräkkäistä voittoa ekassa meni ihan läskiksi.
ottaa sen kortin. Aha. Cool. Olisiko sitten jätkää. Mikäs mulla on rahaa? 110 paha. Kyllä nyt tonni pitäis päässä. Päässään hurjastelemaan. Reissi maaliin. 100 pöytä. Siellä luovutettiin. Kumpa? Se mätti raha ihan sairaasti. Voi voittaa kun lisää 110. Nyt tarvitsisi tulla kurko. Kyllä se kurko pitäisi nyt tulla, jos siellä on suori tulossa. Ysi, ei jumaliste. Nyt 8 tai tota kurko. Sitä kurko tarvitsi saada. Melkein toivoisin, että se olisi se kurko, koska silloin se, niin se olisi melkein suora kyllä jo valmiiksi. En ilman sitä osaisi tulla. Jes! Jumalauta, miten mä tälleen pelaan nyt? Mä olin jollain God modella. Joo, tuo drop hyvä tulee. Kolme kovaa on vetänyt suoraan voittoon näitä. Hän nyt ihan jatkuvasti maaliin, kun kohta ei enää kortit käy mahdollisesti. Tuolla oli kurko sitten, mutta sillä ei ole jätkää. Tuollakin on kurko, mutta sillä ei ole jätkää. Yes, get him. Millä ihmeellä mä vedin jo ton taas maaliin? Hatuttaa. Ekaan häviän melkein tonni ja sit vedän 3 putkeen. Tässä on mitään järkeä. Leveli nousee. 340 on nyt pisteitä tai panoksia. Otais ne kortit nyt sitten. Kutospari. Check. Pitäisikö siinä varovaisesti lähteä sitten? Race. Näyttää tosi epäilyttävät, että joku meinaa, että mulla on joku ässä pari vaikka. 12. Maksakaa, niin pääsitte pelaa. Nah, I'm out. Siellä luovutettiin. Maksaaks tämä? Jos se maksaa, niin korottais perkele. Siis onks kyllä kova. Ei. Six. No, it's 3. Ei se voi onnistua enää. Se makso! Rahat. Give you money. Nyt tulee 3 kertaa sen näkökulmasta. En usko kutonen. Jes! No se ei vaikuta mitään. En usko, että kellä on ässä pari kädessä. Tai jätki ikä oikeastaan. Onhan 6 kutos. On se nyt aika vahva, siellä on kyllä tonni. Tonni potissa. 8 ei ehkä toivon mukaan ole.
Mitä se korotetaan vielä? Ei jumaliste. Pelakset on ulostuntumaisia vielä. Uskotko? No se on pakko maksaa. Se on jo laittanut siihen rahaa niin kovasti. Kaikki pelistä taas. Oho, siellä on 1/6. Minulla on 2/6 kädessä. Heippa. Heippa. Let's go. Mitä löytyy? Kolmonen ja... Mulla oli isommat. Ei jumalista. 21 minuuttia pelattu ja mulla on jo tällaiset hommelit. Menen ihan afroptukaksi nyt. Nyt mulla on se tonni, minkä mä hävisin aluksi. Nyt pitäis vissiin pelata vähän viksuun. Hetkinen, ei voi pelaa viksusta. Maksetaan kaikki mahdolliset. Reissataan tuota, ton verran. Nyt kun ne näki kuinka pienillä me pelaan, niin joku voi olla, että eihän se pelaa jollain pieniltä taas. Oli sen verran heikko. Heikko sit luovutti. Loppuu rahat kesken varmaan. Nyt olisi kyllä kova, jos väri voisi vetää tohon niin kuin sinne. Niin kuin, tosta niin kuin ristipöytään vaan. Mut siinä on kyllä kaksi kuvakortti, et en mä tiedä, onko se sitten, onko se hyvä veto. Mut siinä on kolme muuta mukana, mitä tulee kortteja. Et voi mitään, et voi edes ristiä. Tässä pelaa hitaasti tää seuraa. Taktikoidaan. Kusitetaan vaikka vähän. Kusitetaan se kurkku esiin sieltä. Jotenkin vähän nopeasti pelkäsin, että olen taipannut tuosta. Jumalista. Mä tarvisin kympin. Mä tarvisin kympin. Oi peveli. Mistä on laittanut pöytään jo vissiinkin. Mitä 50? Heikko esitys. Mikä maksaa sen? Tää on halpa peli nyt. Jos sieltä ei sitä... Ei sä tullu jo. Tää on vissiin tsekkaus sitten. Siellä varmaan on nyt oltava jotain. Se kurko. Joo, mä maksan. Mä haluan nähdä, mitä siellä on. Jos ei siellä ole pari, niin mä voitan. Siellä oli rouva. Ai noinpa, miksi ei se nyt enempää laittanut? Läskihomma, ei se jaksanut panostaa. Verrattuna tuohon mun hahmoon semmonen sikapaatin näköinen. Mä en katso kortteja. Nyt kun ne näkee, mä katson kortteja ja keitän tonne niinku tuon jutun. Pelailen tässä vähän. Otan tonne aaliiniin vähän. Oh, kymppi. Kyllä nyt haetaan kymppiä. Tenos space. English speakers. Cool. Fold. Four aces. Rysähtää niin, että kortit, eikö rahat loppuu kesken, jonottaa ilma sitä rahat tuolta
Mutta tämähän oli päiväkisa, eli pelataan vaan sillä tonnilla noin. Niin kuin, katsotaan, että mitä tulee. Mähän voin tästä vissiin lähteä niin kuin, rahojen kanssa poiskin varmaan. Siellä haetaan S-llä taas. Voi. Se S ei sieltä tule nyt. Jaahas. Yes. Saanko se mitään sinne? Joku vä... ei kun mitä? Vähän EU se mun hyvä väri. Saanko mä mitään? Mitään saanut jaa. Mitään tukko. Kortti käynyt. Katsotaan se kortti. Oi. Raha vaihtaa omistaa. Mun 200-tainen. Niin se on varmaan jollain kasissa. Check. Tää on hyvä, kun tässä näkee näin kädet täältä ylämpimistä. Saisi olla vähän isompi tää näkymä silleen kauempana näin. Näkyis näin on pelaajat kiinni vielä niiden kädet. Mitä sä laitat? 2-2-4. Joku nelonen siellä on oltava siellä kuitenkin. Mullahan oli jotain tällaisia, joo. Fold. Sitten rysäytettävä laidallinen paskaa niskaa varmaan. No nyt maksaa varmaan noin rahoissa. Nothing yet. Race. Oi. Rysähti. Se on kuin kasi siellä kädessä. Nyt of shit. Ei maksanut sekään. No niin, katsotaan mitä se löytää. Kasi, no perkele. Mie meidän suoraan tähän. 9 ja rouva tai 7. Oho. Ei mitään. Röpyt meni, rahat meni. Tässä volppuis mun rahat. Viisivuotin. Aika kova juttu. Minä suudelleen pyytää. Kaikki maani tonni käteen. Never give up. Mitäs nyt oli tähän hommaan? En ymmärtänyt just niistä mitään. Sokkona makseen paskan. Kakkosen paskan.
15. Yeah. Oh, yeah. Siihen sun piti suoraan saatana sinne. Onko se suoraan? On se vissiin. Sekalaisen. Pitäisin tuohon sellaisen rusautukseen kuule. Nyt en kyllä kato kortteja edes. En kato. Varmaan kato. Rysähti. Mitä siellä on? Ai, mulla on ristit kädessä. 27. No ehkä se kakkonen sit rusahtaa oikeesti. Sehän ihan vakiokamaa tää kakkosten pelaaminen tuonne pöytään. Tonnin tuli. Tän tin os. Shit hit. English please. Meniks niin nyt sit? Kelpeä nyt hermoilee tässä oikein tälleen nyppytän tätä tälleen. Meni ihan hirvo raunioksi näytä pelaan hirvoille ja sitten se on mennä tätä mukaan jotenkin. Oi siellä vetti 600 pöytää jumalisti. Onko iskiä ne kortteja? Race. Voi vittu, veti siellä vielä 580 päälle. Siellä mun tonnin. On iso rahaa tarjolla. Minä olen tonnin hävinnyt, niin minä otan tonnin takaisin. Minä yritän ainakin, en tiedä onnistuko. Pidän nyt ihan sikana saatana. Siellä on isommat kortit. Mä menen näin pienillä sinne ristiin. Niin oli pataa ja ruutua tuolla. Joo. Kyllähän ristinveto nyt sit varmaan saattaa poikia. Oho, sielläkin on ristiä. No sit minun pitää vissiin noita seiskoja ja kakkosia lyödä tonne. Kakkosia. Siellä on reiässä ja kurko padassa. Yksi risti tuli, mutta sieltä tuli mun mitään noita. Ei jumaliste. Oi pahvi. Mehän nyt häviä kaikki pelit tästä. Yes. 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 Kahelle tuo pelaaja. Saanko vielä? Se on vielä jakopäin. Paskaa. Foul. Mullahan oli joku summa tuolla käytössä, että nyt sitä käytetään sieltä ja koitetaan saada jaloilleen tätä hommaa. Check. Pilataan niin paljon rahaa, että sit kun viimeiseltään niin kortti käy enää, niin isken takaisin ne kaikki korkoineen. Se on yksi check. Tyhjä paikka. Se on joku 50 tonnia vaan. Mikä se on se summa, millä tää aloittaa tänne? Omaisin ilmaisen bonusrahaston saanut tähän sitten. Varma tuosta hommasta. Tässä nyt sitten pelaa ihan nolla torella. Sitten pelaa kun kortit ja lysäätä sen niin kuin koko lössin sitten kerralla. Katon vaan kortit, millä lähden pelaamaan. Tähän tässä alkaa jo olemaan tietoa tästä, että mitä kortteja sitten tulee. Siellä on nyt ruutua. Yes, siellä luovutettiin. Tässä kortit ihan. Tää nyt sitten pelata. Vaihdetaan taktiikkaa tässä. No niin, siellä on se S. Jaahas. Musta sypään timeriin muuten me tääkin kattoo. Tuota. Rysäytetään vaan sitten. Kyllä se
ässä puhuu todennäköisesti. Kymppikin on kyllä yleensä ollut näissä sellainen, että se väli saattaa tulla sieltä. Jaksaa. Sun sitten, tää on jo kolmas kerta, kun meinaa se tonni lähtee kädestä. Tässä sinne 4-5 tonnia päästä, jos meinaa saada rahat. Eli näet kaikilta rahat pois. Ja muut pelaamaan sitten. No niin, siellä ei ole kurko ja kutonen. Kutonenkin on kyllä aika paha kortti, että se on välillä tullut sieltä kyllä, että toivottavasti se ei enää tule se kutoneen. Siellä on ässä, mulla on kymppi. Nyt melkein toivoisin, että se kymppi osuisi sitten kohdalleen. Sieltä tuli kakkonen ja se kutonen, nyt se kakkonen. Kymppi, Mitä mä niin asiakasin noissa korteissa? Voi. Miten mä pelaan tää vuosi? Mä en oo pelannut moneen 10 vuoden kunnolla. Tää on 15 vuoden kovaa settiä. Nyt oli kyllä tuo, että mä 5 peliä voitin putkeen ja nyt mä oon 6 hävinnyt putkeen jo. Niin menee näin heikosti taas. Ja sit mulla oli se, että mä hävisin ekan jaon. Ja sit kun nousin sieltä siihen tonniin, niin se oli kyllä kova temppu. Mites paljon on ollut rahaa? Tullu 2 tonnia. No. Se on minun pelaaja. Parit tonnit ne on ottanut sen näköjään. Yes. Uskalla pelata tuon kanssa. Ne on melkein tasarahoisia ja tässä on vaan... Lähtikö sekin pois? Tuli kuin 2 peli kolme pelaajaa. Se on näköjään sitten... sama homma kuin ennenkin. Nyt mä otan kyllä tälle, että mä maksan ekana vaan. Lähde korottamaan. Sieltä tuli se kaasi, nyt se kymppi ei saisi kyllä tulla. Tai sitten jos tulisi se ässä. No, maksetaan vaan. Se kaasi pitäisi riittää nyt sitten. Sitten jos tulee enempi kaasi, niin se on hyvä. Mutta ässäkään ei välttämättä syö sitä hommaa. Onko tämä nyt 5. kerta jo? Kuudes kerta, kun on häviämässä. Siellä on nyt sitten kassi kanssa, mutta on se ässä. Ja pitää sitten varmaan saada niitä kasseja vähän sitten yksi ässä sinne. Ilman kurkoja. Taisi tulla jo. Kasi pari ja ässä oli seuraava. Pari tonnia. Tonni tuplasin. Sen kortit. Siellä taas. Race. Ja siellä korotettiin. 16 vastaan jo. Jos mä korotan tota... ton verran. Race. Joku korottaa vielä tuohon, niin mä laitan sitten kaikki rahat pois vaan. Mitä mun piti hakee nelosta? Se on se nelonen kyllä. Huono hakee tuolta kyllä. Sitten kun näin monta jakoonkin on mennyt huonosti jo. Siellä ei korotettu enää, maksettiin vaan tuo. Joo, tsekataan. Check.
hermola tälle. Hermole. Maksoiko se koko paskan sinne vielä uudestaan? Voi jumala, mä katon vielä. Oho, joo. Ei tässä oo vaihtoehtoa. Koko paska sinne peli vaan. Se lähtee lapasesta varmasti. Tässä tulee. Niin varmaan nyt nelosta kyllä en usko, että tulisi. Nyt se S-pari, jos voitto tulee, niin mä en ala mitään. Kaksi korttia on vielä tulevat. Mitä näin on? Mitä näin on kortteja? Jätkä. Sille ei ehkä suoraan, on aika vaikea suoraan tosta vetää. Kolmonen rouva. Mun pitäis säässä saada oikeesti varmasti. Joo, mun pitää se ässä saada. Ässä. Eis. Tulit sit suoraan edes, ei vissiin. Se on rouva parilla vissiin. Jes. Saanko se niitä, tuo joku sai suoraan vissiin? Mitä se veti siihen? Kaksi pari, joo. Kun rouva parikaan kestänyt. Mun meni rahat. Mun meni rahat, saatana. Joo. Kaikki peli ei tässä edes kata kortteja. Siellä on lähes kakkonen. Nyt kakkos summa pitäisi saada sitten. Se olisi kyllä huippu, jos vetäisin vielä kakkosen pöytään tuossa. Tällainen aivan jännimmäksi. Melkein 42 minuuttia pelattu ja tilanteet vaihtui kuin lehmän hännät. Blind man, poof, poof. Kaikki luovutti. Joo. Bluffilla voitin. Se ei saanut paljon paskaa. Katsotaan uudestaan. Joo, nyt on hyvä. Kaikki peli vaan, saatana. Minä katon kortit, niin minä näin nyt, kuinka huonolla pelataan sit. Rysähtää. Onneksi ei pelata isoa panoksia. Pelataan vaan täällä tonnilla aina. Mitä sun on se 500 oikeesti pelaa? Saisin vähän varmemmin ton homman. Vaikka nyt ei tässä ole kyllä vähän aikaa tullut voitettua. Mutta kun bluffilla ja tuollaisella ihmissäkällä sitten. Nyt se hirtta homma sinne. Hirtta. Kylläpä tuli mustat kortit. Check. Siitä on nyt paha rakentaa mitään noista. Check. Ei perkele. Mä tarvitsin varmaan siihen sen jommankumman. Ehkä se jätkä voisi olla parempi todennäköisesti. Sitten viimeisen tulisi. Olisi kyllä aika blöysäys, jos se vetäisi sinne. Jätkää. Siellä on kurkokin. Jälää tuu kurkoa. Jätkää. Mitäs täällä muilla on? Sillä on se 7, joo. No kun mä sen jätkän nyt sit tarvin. Ei tuu. Voi vitsi. Mulla on joku katsojakin tällä. Ei tähän saa pelata ollenkaan. Minä olen tästä sikapeliä pelannut ennen. Nyt mä pelaan sillä 500. Mitä 700 on tuli siellä? Ai jaa. Hauska peli, mutta tässä puuttuu se pelaajakamera ja sitten puuttuu tämä äänisäntti. Ne olisi kyllä vanhoista pokerista tutut. Leikka kakkosellekin oli paremmat pokerit kuin nämä tällaiset nykyaikaiset
rahan kiskomispeli. Tämä pitää olla hupia eikä mitään muuta. Saakohan tää bonusrahoja sitten vaikka kerättyä? Mulla on joku edellinenkin pokerpeli, missä oli silleen, että rahalla saa ostettu oikealla rahalla sitä panoksia siihen peliin. Ja se jäi pelaamatta, koska siinä oli kaikki vähän niin kuin tässäkin näköjään samalla tavalla. Niin ei ole kovin mukava pelata. Sitten yksi toinen, mikä on tämä Promenade Poker, vai mikä se on ilmanen, niin se oli ehkä vähän parempi, mutta siinäkin kyllä sitten niitä rahoja ei ihan hirveästi pystynyt kasvattaa silleen. Ja sitäkin kun pelailee silloin tällöin, niin se on ihan ok peli, mutta ei ole sellainen niin kuin rikkaitten peli oikein, että rahat olisi niin, että rusahtelisi. Tämäkin nyt näyttää vähän tämmöisen, että rusauttelen enempi tätä omaa lompakkoa tyhjäksi kuin mitään muuta. Että vähän niin kuin kupsuu hommaa. Mutta olisi äänisätti, olisi kyllä kova sanoa. Miksi ne ei voi sitä laittaa? En ymmärrä. Ehkä se on sen takia, kun sitten moni striimaa sitten, niin sitä ei haluta, että nämä naamat näkyy siellä. Voisihan sitä offlineissakin pelata kyllä tietysti. Tai jos siinä olisi vaikka sellainen systeemi, että saisi nuo kamerat pois siitä striimistä sitten otettua. Niin senhän pystyy kyllä jonkun tummennuksen laittaa siihen striimiin, että sieltä ei sitten näy mitään ylimääräisiä. Ja sekin on toteutettavissa kyllä. S ja kutonen. Nyt on kyllä suosikkikäsi tuo S ja kutonen. Kutosia on kyllä välillä vissiin tullut, mutta tuolla on sitten 10 ja 8. Nekin on aika yleisiä ollut. 9 ja 8 ei ehkä ole. Ellei se 9 sitten iske siellä. Ei tullut. Urko. Kymppini tulee. Ei, mitä se oli? Suora sit vissiin vai mitä tuon? Yes, get it. Sideboard. Suora se vissiin oli, joo. Se on rouva oli se lyhellä vissiin tuolla. Kyllä se oli 8-9. Joo. Aika kova setti. Race. Haluaisin päästä pelaamaan. Fault Hall oli 9. Pitäisiköhän tässä nämä pelit katsoa ja mulla on noita Fortnite-bonuksiakin vielä katsomatta. Ehkä mä katonkin ne tässä striimissä suoraan. Siman ostot ikäluttamatta tuonne. Siman ostotkin katsomatta tuolta tuonne kauppalistaan. Mukaan täällä jotain pelipoikia täällä pelaamassa. En nyt jää, ei siellä ketään vissi ole. Tuolla ei näy olevan ilmeisesti ketään. Sitten täältä päivältä lopettanut pelaamisen.
Nyt ehkä pitäis lagata ton striimin tossa hirveesti. Kuka se nyt tänään tullut ne 800 V-Bucksin setit? Vai tuleeks vasta huomenna sit? Pitää ottaa muistutus, jos se ei oo vielä tullu. Jee! Aha, nyt päästään katsomaan seuraava. Korko. Ha. Minä en halua tonne tehdä mitään. Tämän pelistä pois. Ehkä tää peli oli sitten tässä. Skip. Oho, mä sain jotain juttuja. Mitä helvetiä? Hei, helkoti, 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 helkoti. Aa, tänne voi tekee omankin muuvin. What? Näetpä en muistanutkaan aluksi kattoo. Kortit. Pystyykö se sitä muutakin tekemään? En nyt noita ollut katsonut tuolta. Sitä on vihreä. Noin. Musta sitä hattujakin sitten. Aha, mitä helvetin. Silmälaseja. Oi, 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 oi. No Tommi voisin. Mä sain